Mä esittelen tässä vähän mun värivalikoimaa, että mitä kaikkea mulla on niin kun tämmöisiä mikavärejä ja sitten tommosia glittereitä sun muita. Että jos vaikka livestreamissä haluaa tulla tilaamaan jonkun tietyn värisen korun, niin tästä saa vähän niin kun esimakua siitä, että mikä on mahdollista. Täällä mulla on ensinnäkin, en ole jaksanut siirtää tuota yhtä hyllyä, niin vähän tälle eri paikassa tämmöisiä hieman väriä vaihtavia, niin kun, että se hohtaa tolleen jännästi, vähän kameleonttimaisesti. Se ei ehkä kamerassa näy niin hyvin, mutta tommonen hieno pieni shift tuossa värissä sitten sinne lensi. Se näkyy ehkä parhaiten tuossa, esimerkiksi tässä on pinssi, joka on tämmönen hiuspinni, joka on tehty tuolla värillä. Että se näyttää jossain kulmassa tummalta ja sitten jossain taas niin kuin vaaleammalta. Niin niitä on tuossa erilaisia. Sitten tuossa alkaa niin kuin oranssista, keltaiseen, vihreään, siniseen, violettiin lopulta. Sitten on tuommoista vaaleaa violettia, erilaisia pinkkejä ja punaisia. Sitten on vähän tämmöisiä niin kuin metallihohtoisia, kullanvärisiä ja pronssisia ja semmosia. Ja sitten tässä on valkoisia. Tuosta näette tuosta valon heijastuksesta, että niissä on kaikissa vähän tuommoinen oma värisävynsä. Että tuo on vähän tuommoinen vihertävä hohteinen, tuo on vähän tuommoinen violetihohteinen, jos tuota kohtaa katsotte. Ja silleen. Ja sitten täällä on lopulta niin kuin tummia ja lopulta ihan musta. Sitten mulla on täällä ihan erikseen niin kuin on tämmöiset metallisävyt. Ups. Sitten hopeaa ja mikä tuo oli? Kupari. Kulta. Antiikkikulta. Sitten tässä on pari tuommoista violettia valkoinen. Ne ei sopinut tuohon hyllyyn, ne on vähän isompia purkkeja. Ja joku toinen tuommoinen kulla tai pronssin hohteinen. Ja tässä on käytännössä samoja värejä vaan, mutta niin kuin, pienempänä purkkina, niin niillä ei niin väliä. Sitten mulla on glittereitä. On tämmöistä aika isoa glitteriä joukossa. Tuon värisiä. On tämmöistä hienoa valkoista ja kultaista. Tuo itse asiassa ihan vaan joku mikaväri kai. Kultaglitteriä. Tää on aika hienon värinen. Tuommoinen sininen. Violetti. Tää on myös jotain mustaa. Tuommoista ruusukultaa. Tumman sinistä. Sitten mä hyppään toiselle puolelle. Täällä on ylärivissä ensinnäkin tämmöistä pientä hiutaletta. Vähän tämmöistä, onko tää nyt holoa tai tuommoista merenneito-juttua. Tässä ylhäällä on tämmöiset kirkkaan väriset glitterit. Mä oon huomannut, että monet niistä niin kun, näistä sitten lopulta näkyy kuitenkin aika vihreänä siellä itse hartsissa. Ups. Mutta jos sitä laittaa pelkästään kirkkaaseen hartsiin, niin silloin näkyy kyllä tuota väriäkin. Sitten on niin kuin näitä kultaa, hopeaa, mustaa glitteriä. Tässä on punertavia. Tuommoinen vaaleanpinkki, vaaleanpunainen. Tämä on väärässä paikassa. Sen pitäisi olla tuolla seuraavassa paikassa. No katsotaan kohta. Oikeesti, miksi mä heittelen näitä? Mikä mua vaivaa? Tuossa. Ton värinen. Punertavia. Noin. Sinertävää. Tää on aika kiva musta. Ja toi. Sitten täällä on tämmöisiä isoja glitterpurkkeja vielä. Tässäkin on niinku sekä tuommoista isoa että pientä.
Täällä on violettia. Tää on kyllä tosi kivan värinen. Mustaa, vihreetä, hopeista. Oikein tämmönen kunnon punainen. Sitten tässä on vaan niinku jotain valkoisia ja semmosia. Ja se mikä mulla oli aiemmin, niin mulla on täällä tämmösiä tavallaan niinku lehtikultaa, niin tämmöisinä värillisinä versioina. Ja sitten mulla on ihan oikeitakin, tai oikeita, mutta siis lehtikultaa ja lehtihopeaa. Niin kun, ei nyt tietenkään aitoja ole, mutta kuitenkin semmosia, niin niiden värisiä niin ihan erikseen. Mutta siinä on mun tämmönen hartsi värivalikoima. Valehtelin, koska eihän ne siihen loppunut. Mulla on täällä tämmösiä niinku hyvin pieniä purkkeja. Nämä taitaa olla glittereitä. Hyvin montaa eri värisävyä. Tuommoisia. Sitten on näitä mikajauheita. Mikajauheet on siis semmosia, millä saa oikeasti kunnolla värjättyä. Ihan täysin läpinäkymätöntä hartsista ei kannata tehdä, tai ainakaan tuosta UV-hartsista. Koska jos mä teen vaikka täysin mustan, niin se ei läpäise valoa ja se ei silloin kovetu kunnolla sisältä. Täällä on myös jotain. Tuossa on tuommoista omenanvihreetä, kerman väristä, keltaista, punaista ja tämmönen tummaharmaa, hopeaharmaa näköjään. Ja sitten glittereitä on täällä vielä monia eri, nämä on semmosia hienoja glittereitä, ettei ole isoja paloja, niin monia eri värisävyjä. Yksi purkki hajosi tuossa, niin se on ilman korkkia sen takia. No, mene sinne. Aha. Täällä on vaikka minkä väristä. Ui, tuo on kiva. Ja siis näitähän pystyy sekoittamaan. Näitä pystyy silleen, että tekee vaikka korun toisen pään niin kuin jollain värillä ja toisen pään jollain värillä tai niin kuin miten haluaakaan. Aika kivoja. En lähde näitä kaikkia yksitellen nyppimään täältä, mutta siis tämmösiä. Tässä on purkissa likaa, kun se on se yksi purkki hajosi, niin siinä on semmosia. Ja täällä on näköjään vielä tuommoisia pieniä glitter-juttuja. Näitä on hieman kertynyt mulle. Oi, toi on kiva toi pinkki. Tai vaaleanpunainen. Kattokaa. Oi vitsi. Joo, semmosia.